Joo, hyvä. Ja Flora on täällä. Tervetuloa. Lilja, Leera, Valeria, Riku, Hei. Olga. Terve, Moikka. terve. Joo. Terve. Oletteko kaikki Suomessa? Moi. Moi. Oletteko Ei, kaikki? Ei. ei, Lili. ei. Minä. Ei, ei. Joo. Flora, missä sinä olet? Myanmarissa. Minä Myanmar, olen joo. Myanmarissa. Myanmarissa on kuuma, kyllä. Siellä on Kuuma. kuuma, kyllä. Joo, ja Lilja, oletko Joo. Venäjällä? Ei, ei, minä myös Myanmarissa. Oh, sä oot Myanmarissa, okei. Joo, Joo. joo, tervetuloa, kyllä. Mä luulen, Te. että sä oot Venäjällä siellä. Joo, koska nimi, joo, Lilja. Ai, Okei, joo, minä etsin kyllä. Googlesta. Se on kukka. Kaunis Joo, kukka. joo. Minä Joo. etsin Googlesta, joo. Okei. No niin, tervetuloa. Okei. Joo. Tänään tämä teema, aihe, mikä on hätänä? Joo, Anita. What is the What is the problem? problem? Joo. What is wrong? Kyllä. Mikä on hätänä? Joo. Tämä kuva. Kuka osaa puhua, vastata? Mikä on hätänä? Mulla on Noi. hätänä. Joo, tämä. Kuumetta. Lilja, kyllä. Anita, mulla on kuumetta. Kuumetta. Joo, no yleensä ei suussa, suu. Joo, tämä kuumemittari. Joo, suu, tämä maus, suu. Joo, mutta ei, se ei ole suussa. Se, tässä kainalossa. Joo, kuumemittari, kyllä. Mulla on kuumetta. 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 Joo. Kuinka monta astetta? Astetta 30. Kuinka monta astetta? 38. 38 tai 30. Tai 40. Tai 40 tai 39. Joo, astetta. Kyllä. Joo. Onko sulla, Alen, joskus kuumetta? Joskus 36, 6, pestä 6. Okei, joo, joskus. Usually, yleensä. Joo, se on hyvä, 36, kyllä, joo. Joo, 6, kyllä. Mutta tämä, Alen, onko sulla joskus tämä 39 astetta kuumetta? Ale? Joskus. Joskus, joo. Kyllä. Flunssa esimerkiksi, joo. Ja. Kyllä. Anita, voisitko lukea? Lue mulla. Mulla on kuumetta. Kuumetta, joo. Tämä? 30. 9. Ei. 9. Ei mitään. 39 astetta. Joo, astetta, kyllä. Lyhyt, short, lyhyt. 39. Joo, 39 astetta. Kyllä, Lilja, joo. 30. Joo, okei. What I must do? Mitä mun täytyy tehdä? Mitä tämä on, tämä? Lääke. Joo, se on lääkettä. Lääkettä, joo. Mitä minun täytyy tehdä? Ottaa lääkettä. Joo, puhu. Mun täytyy. Mun täytyy ottaa lääkettä. Lääkettä, joo.
Flora, onko sulla joskus kuumetta? Kyllä. Joo, kyllä. Joo. Koska flunssa esimerkiksi. Flunssa. Joo. Flunssa, kyllä. Mun täytyy ottaa syödä. Syödä, joo, kyllä. Ottaa lääkettä. Lääkettä. Joo, lääkettä, kyllä. Joo. Lääkettä is a medicine. Kyllä, kyllä. Joo, tämä ja tämä. Ja tämä yksi, se on tabletti, Anita. Okay. Joo, okay. Tabletti, mutta kaikki lääkettä, joo, lääkettä. Okay. Kyllä, okei. Okay. Lue, Anita. Mun tautu ottaa lääkettä. Lääkettä, kyllä. Joo. Onko sinulla joskus kuumetta, Anita? Sinulla kuumetta. Sometimes, joskus. Joo. Sinä. Joo. Fever, kuumetta. Onko, do you have? Sometimes, joskus, sometimes, joskus, joskus, kyllä, joskus, mulla on. Mulla on kuumetta. Kyllä, joskus, ei joka päivä, not every day, joskus, kyllä. Okei, entä tämä? Kuva. Mikä on hätänä, Alen? Kipeä. Mulla on. Mulla on vatsa kipeä. Kyllä, vatsa tai kaksi. Vatsa. Maha. Ei, Alen, ei kaksi vatsa. Joo, kaksi sanaa. Two words. Okay. Joo. Kyllä. Joo. Vatsa. Vatsa kipeä. Maha. Joo. Kipeä, kyllä. Kipeä. Miksi, Alen? Koska hän syö. Joo. Tai mulla on vatsa kipeä. Koska hän mulla on maha kipeä, koska minä syön huonoa syödä. Okei, joo, koska mä syön ruokaa. Joo, mä syön huonosti. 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 Joo. Huonosti ruokaa. Ei, kato. Huonosti yksi kerta, one time a day. Päivässä. Eli minä syön huonosti. Joo. Tai paha ruoka. Huono ruoka. Vanha ruoka. Vanha ruoka, joo. Kyllä. Vanha ruoka. Ymmärrätkö, Anita? Do you understand? No? Syödä? Nam-nam? Syödä? Ei? Joo? Okei. Okay. Mä syön, tai mä söin, ei nyt, mä söin vanhaa ruokaa, old food, Anita. Vatsa kipeä, joo. Vanha, old, joo, ruoka. Ruoka. Joo, ei nam-nam, ei. Huono, paha, vanha ruoka. Ruoka? Food? Okei. Joo. Ja nyt kato. Maha, vatsa, kipeä. Joo, tämä. Okay. Joo. Okei. Okay. Kuka tämä on? Onko opettaja? Opettaja vai myyjä kaupassa? Lääkäri. Lääkäri. Joo. Mitä mun täytyy tehdä? Mun? Vatsa kipeä. Mennä. Noel, tervetuloa. Joo, mun Kiitos. Täytyy
Minun täytyy mennä lääkäriin. Lääkäriin, kyllä. Joo, Noel, tämä on tosi helppo tunti sinulle. Ei, joo. No niin, joo. Kiitos. Kiitos. Mun täytyy. Mennä. Mennä lääkäriin. Lääkäriin, joo. Tai lääkäri. Le. Joo, kyllä. Lääkäriin. Lääkärille. Kyllä. Joo. Anita? Joo. Joo. Ymmärrätkö tämän? Lääkäri? Joo. Tämä? Doctor? Joo. Kyllä. Mennä. Mennä. Joo. Joo. Vatsa kipeä, kyllä. Mun täytyy mennä lääkärin. Lue. Lue tämä. Mulla on... Anita, lue. Mulla on vatsa kipiä. Okei. Okay. Mun tautu mennä lääkärin. Lääkärin, joo, kyllä. Hyvä, kiitos. Okei. Okay. Okay. Seuraava. Joo, kuumetta ja vatsa kipeä, maha kipeä. Entä nyt? Anita, ei vatsa. Vatsa tämä. Oh. Joo, ei vatsa. Mikä paikka tämä? Mm. Tässä. Selkä. Joo. Mulla on selkä. Kipeä. Joo. Kipeä. Kyllä. Mikä on hätänä? Mulla on selkä kipeä. Joo. Selkä kipeä, kyllä. Joo. Lilja, miksi? Miksi sulla on selkä kipeä? Miksi selkä on kipeä? Koska hän... väärin nukkuu. Okei. Okay. Joo. Oli huono asento. Joo. Position. Olen. Joo. Joo, joo. Joo. Huono. Huonosti. Ei ole hyvä. Asento. Ei kun... Asento. Joo. Asento. Okei. Okay. Flora, kiitos, Olen. Miksi? Miksi sulla on selkäkipeä? Minä istun paljon. Kyllä. Mä istun. Tysit, Anita, tysit. Mä istun paljon. Joo. Ja katson tietokonetta, computer. Katson tietokonetta. Joo. Joo, katson silmät, katson tietokonetta. Joo, kyllä. Okei. Mitä sun täytyy tehdä? Mikä tämä on? Onko se pöytä? Sänky. Onko... Kyllä, se on sänky. Mitä sun täytyy tehdä? Mitä? Mitä sun täytyy tehdä? Makaa. Hyvä. Joo, maata. Maata. Joo. Kyllä. Eli mä yritän nyt piirtää. Joo. Tässä on minä. No niin. Joo. Mun täytyy. Puhuka. Mun täytyy. Mun täytyy maata. Joo. Missä? Sängyssä. Joo. Kyllä. Sängyssä tai sänkyllä. Kyllä. Joo. Kyllä. Okei.
mitä muuta? Okei, maata. Hyvä. Levätä. Levätä. Mun täytyy levätä. Kyllä, joo. To have a rest. Yes. Mun täytyy levätä. Joo. Mun täytyy rentoutua. Kyllä. Mun täytyy rentoutua. Joo. Tai yrittää. To try. Relax. Joo. Yrittää rentoutua. Kyllä, kiitos. Anita, ymmärrätkö? Olen Flora. Do you understand? Joo. Maata. Kyllä. Maata. Joo. To lie. Maata. Lain. Joo. Ei istua. Ei istua. No to sit. Istua. Tämä seisoo. Seisoo. Joo, seisoa. Ja tämä maata. Anita. Maata. Okei? Okay. Okay? Okay. Joo. Lue. Lue. Mulla. Mulla on selkä kipiä. Joo. Maalistun paljon ja katson tietokonetta. Kyllä. Mun tautu rentoutua. Joo. Relax. Kyllä. Mun tautu levota. Hyvä. Mun tautu maata sangussa. Joo, maata tämä. Kyllä. Joo, joo. Onko sulla, Anita, joskus selkä kipeä sinulla? Sinä, joo? Joskus. Joskus, joo. Joskus, kyllä. Joo. Istutko sinä paljon? Istutko paljon? Istua, to sit. No, sinä. Paljon. Joo. Joo, paljon. Much. Sinä istutko? Do you sit? Much. Anita? Ei. Okei, okay, ei. Joo, ei paljon. Ei paljon. Ei paljon. Joo, mä en istu. Mä en istu paljon. Joo. Kyllä, en istu paljon. Se on hyvä juttu. Kyllä. Kiitos. Hyvä. Okei. Okay. Ja seuraava. Next. Mm-hmm. Joo. Flora? Joo. Yeah. Joo. Mikä on hätänä? Kato. Mikä on? Joo. Pää. Kipeä. Kyllä. Joo. Mulla on pää. Mulla on pää kipeä. Kyllä. Mulla on pää kipeä. Joo. Kyllä. Ja sitten tämä kipeä voi olla esimerkiksi särkee. Särkee mitä? Pää. Mitä särkee? Kipeä, särkee. Mitä särkee? Olka, lerä. Pää. Joo. Päätä. Mitä? Päätä. Kyllä. Joo. Päätä. Joo. Päätä särkee. Päätä. Pää. Joo. Päätä särkee. Särkee. Kyllä. Joo. Kipeä, särkee. Minulla on päänsärkyä. Kyllä, joo, on päänsärkyä, kyllä. Mitä sun täytyy tehdä, Olka? Minun täytyy ottaa lääkettä. Joo, minkälaista lääkettä? What kind of? Minkälaista lääkettä? Kiipulääke, ehkä. Hyvä, kyllä, joo. Esimerkiksi parasetamolle. Joo. Mun täytyy ottaa, ottaa kipu, Anita, pain, kipu, joo, kipu, plus lääke,
medicine. Kipulääkettä. Okei? Okay? Lääkettä. Okay. Joo. Kipulääkettä. Joo. Esimerkiksi parasetamolia. Anita? Okei. Okay. Joo. Onko Bangladeshissa, vai oliko Bangladesh, oli sinun kotimaa, home country? Bangladesh? No, ei, Intia. Mä unohdin. Riko, mistä sä olet kotoisen, Anita? Sri Lankasta. Ai jaa, joo, totta kai, kyllä, anteeksi. Sri Lankasta. Onko siellä parasetamolia? Okay. Parasetamol, okei. Okay. Joo. Do you have there? Yes? No, onko? Okay. On. Joo, okei. Kyllä, joo, on parasetamolia, kyllä. Lue. Joo, lue ja tämä. Mulla on pakkipia. Okei. Okay. Mun tauti ottaa kipulääkettä. Joo, esimerkiksi parasetamolla. Joo, parasetamolla, kyllä. Onko sinulla joskus pääkipeä, Anita? Joskus. Joskus, joo. Mm. Joo. Aurinko paistaa. Mm. Plus 40 astetta. Sri Lankassa, joo. Joo, tosi kuuma. Hot. Kuuma. Joo, pääkipeä. Mm-hmm. Joo, okei. Okay. Mulla on pääkipeä, kyllä. Entä tämä? Flora, Lilja? Rentaa sattua. Rentaa kipeä. Joo, kipeä. Sattua, kyllä. Sattuu, hyvä. Kipeä, särkeä, sattuu. Joo, sattuu. Plus mihin? Joo, mihin? Rinta? Mihin? Kauppa? Minä menen kauppaan. Mihin? Rinta? Rintaan sattuu, kyllä. Joo. Päähän sattuu. Rintaan sattuu, joo. Okei. Tai rinta on, mulla on rinta. Rinta, chest, Anita? Okei. Joo, rinta kipeä. Heart, sydän. Sydän. Kyllä, joo. Oho, mulla on sydän. Kipeä. Joo, sydän, kyllä. Pieni hetki, tämä. Joo, sydän, kipeä, okei. Okay. Mitä sun täytyy tehdä? Mitä? Mun täytyy soittaa hätään numero. Kyllä, joo, tämä. Mikä numero? 112. Joo, 112. Joo. Onko Myanmarissa sama numero? Ehkä. Myanmarissa. Okei, okay. Ehkä. Joo. Maybe. Joo. Kiitos. Entä Lilja, onko Myanmarissa 112? Flora, Lilja, joo, sama. 112. Okei, 118 Myanmarissa? Ei. Ei. 119.
Eli 119. Tämä? Kyllä. Okei. Okay. Myanmarissa on tämä numero. Joo. Joo. Entä Sri Lankassa, Anita? Yhdeksän. Yhdeksän. Okei. Okay. Tämä. Sama. Sama. Same. Mm, joo, the same. Kyllä. Sama numero. Joo. Myanmarissa, Sri Lankassa. Kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Suomessa on tämä, Anita. Yksi, yksi, kaksi. Joo. Kyllä, kyllä. Pääkipeä vähän. Ei yksi, yksi, kaksi. Joo. Tämä ei yksi, yksi, kaksi. Vähän, ei paljon. Joo. Ja tämä sydän, rinta, kipeä, yksi, yksi, kaksi. Joo. Joo. Okei. No niin, mun täytyy alen sana. Mun täytyy. Joo. Mun täytyy soittaa. Joo. Soittaa. Mihin? 112. Kyllä, 112. Hätä numeron. Hätänumeron. Joo. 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 No. Ja tämä kysymys, että mikä on hätänä? Joo. Mikä on hätä? Kato. Hätä. Hätä. Yksi, joo. Kaksi. Kyllä. Joo. Mikä on hätänä? Mulla on rintakipeä. Okei. Okay, ja mun täytyy soittaa hätänumeron. Joo. Anita? Oh, okay. Ymmärrätkö? Do you understand? Yeah. Yes. Yeah. Okay. Lue. Mulla on rinta kipeä. Mulla on sydän. Joo. Sydän. Sydän kipeä. Joo. Mun. Mun tautu soita hata nimarun. Joo. Joo. Tai or. Mun täytyy soittaa 112. Joo. 112. Kyllä. Joo. Hyvä. Hyvä. Kiitos. Seuraava. Next. Katsotaan. Okei. Okay. Joo. Mikä se on? Ei ole vatsa. Ei ole pää. Käsi. Kyllä. Joo. Mikä on hätänä nyt? Mikä on hätänä? Mulla, what is the problem? Okay. Mulla on. Okay. Käsi kipeä. Joo. Yes. Simple. Käsi kipeä. Sattu. Mihin? Käteen. Hyvä. Joo. Käteen sattuu. Joo. Joo. Särke mitä? Käsi. Särke. Olka, Lilia. Särke. Hyvä. Kättä. Joo. Käsi, kättä, särkee. Joo. Anita, kipeä sattuu, okay. Särkee, joo, okei? Okay? Okay. Joo, joo. But this one, tämä on kipeä. You know, the simplest, helppo, Anita, tämä, helppo, simple, kipeä. Kipeä. Okay. Käsi, okay. Joo, käsi kipeä, vatsa kipeä, kyllä. Joo. Okei. Okay. Miksi? Okay. Joo. Käsi. Joo, miksi käsi kipeä? Leera, Valeria, Olka, Flora, Lilja, Alen, Anita. Miksi sulla on käsi kipeä?
Miksi? Koska minä otin liian paljon aurinkoa. Aha, okei. Ehkä sitten koska iho on palannut. Mm-hmm. Joo, okei. Okay. Ja koska minä leikata kun tehdä ruoka. Joo. Eli tarkoitatko sä sitä veitsi? A knife? Joo. Ja sä leikkaat, okei, okay, kyllä. Eli sulla on haava. Tai sitten to clean, Anita, siivota. Siivota. Siivoin. Joo. Kyllä. Siivosin. Okay. Joo. Mä siivosin koko. Mitä? Koko. Okay. Flora, koko. Haava. No. Siivota. Okei. Okay. Odota, mä näytän. Siivota. To clean at home. Ei. No English. Joo. Kotona. Joo. Siivosin kotona, kyllä. Siivota. Mun täytyy näyttää. To show. Joo. Siivota. Joo. Siivota. Okei? Okay? Joo. Siivota, kyllä. Mä siivosin kotona, at home. Joo. Mä siivosin kotona. Mä siivosin koko, all. Koko kodin. Koti, home. Kodin. Joo, koko kodin, yeah. Kyllä. Koko kodin. Joo, tai kotona, kyllä. Kotona. Joo, ja nyt käsi kipeä. Joo, kyllä. Okei. Okay. Mitä sun täytyy tehdä? Käsi kipeä. Mitä teet? Mitä sun täytyy tehdä? Leera? Sinun täytyy tehdä hieronta. Esimerkiksi, joo. Tai tämä, joo, Anita, kuka tämä on? Lääkäri. Joo. Joo, mennä. I must. Mun täytyy. Täytyy mennä lääkärille. Lääkärille, joo. Kyllä. Koska 2 viikkoa. 2 weeks. Joo. Mulla on ollut käsi kipeä. Joo, 2 viikkoa. Anita? Mm-hmm. 2 weeks. Mm-hmm. Joo, 2 viikkoa. Kyllä. Mun täytyy mennä lääkärille tai lääkäriin. Joo. Okei. Okay. Anita, lue. Mulla on käsi kipiä. Joo. Mun täytyy mennä lääkärille. Kyllä. Koska? Koska 2 viikkoa. Joo. Okay. 2 weeks. 2 viikkoa. Joo. Okei. Okay. Mikä tämä on, Anita? Ei käsi, ei ole. Mikä se on? Jalka, kyllä. Jalka, joo. Mulla, mikä on hätänä? Mulla on jalka kipeä. Kyllä, yksi jalka, joo. Mulla on jalka. Kipeä. Kirjoitan. Miksi, Laura? Laura? Jalka kipeä. Joo. Miksi? Miksi jalka kipeä? Ehkä sinä miksi? Kävelet. To walk. Joo. Kävellä. Ei, kävellä. Kävelen. Okei. Kävelen.
Katula. Paljon. Joo. Paljon. Kyllä. Kävelen paljon. Joo. Mä kävelen paljon. Kävelen paljon. Joo. 20 kilometriä. 20 kilometriä. Joo. Joka päivä. Joka päivä. Joo. Joka päivä. Kyllä. Joka päivä. Hei. Mitä sun täytyy tehdä? Jalkakäyntiä. Maata. Joo. Mun täytyy. Hyvä. Joo. Mun täytyy maata. Maata. Sängyssä. Joo. Kyllä. Sängyllä. Joo. Kyllä. Joo. Tai? Mitä vielä? Maata, okei. Okay. Mun täytyy istua. Joo. Joo, mun täytyy istua tuulilla. Okei, okay. Joo. Olla kävelemättä. Kävelemättä, no walking, like ei kävellä. Joo, ei. Mun ei tarvitse kävellä. Joo. I don't need. Joo, mun ei tarvitse kävellä paljon. Ymmärrättekö Flora, Lilja, Anita, ei? Joo, ymmärrän. Anita, okei. Okay. Ei tarvitse. Ei tarvitse. Joo, mun täytyy. Joo. Mun ei tarvitse. Tarvitse. Joo. I must not. Yes, I have to, I don't have to. I need, I don't need. Okei, okay? Anita? Okay. Joo, okay. Joo, ei tarvitse kävellä. Ei kävellä. Kyllä. Anita? Tarvitse. Joo, lue. Mulla? Mulla on jalka kipiä. Joo, okei. Okay. Mun täytyy maata sängyssä. Joo. Sängyllä. Okei. Okay. Mun ei tarvitse kävellä. Hyvä. Joo. Joo. Mun ei tarvitse kävellä. Joo. Okei. Okay. Onko sinulla, sulla Anita, joskus jalka kipeä? Yksi jalka tai jalat? Joo. Jalat. Joo. Okay. Onko sulla joskus jalat kipeät, Anita? Ei? Joskus. Joskus, joo. Mm. Mitä sinä, käveletkö sinä paljon? Joo. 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 Okei. Okay. Hyvä. Kyllä. Kiitos. Ja seuraava. Seuraava on tämä. Joo. Valeria, mikä on hätänä? Mikä on hätänä? Minä. Okei, en tiedä. Joo, tämä. Hmm. Tämä mies ei puhu. Joo. Ja kato silmät. Kiinni, closed, yes, silmät. Anita, silmät, joo, closed, eyes, silmät, kiinni, okei, okay. Ei puhu suomea, ei puhu englantia, ei mitään, okei, okay. Mikä on hätänä? Alen, Olka, Flora, Lilja. Riku. Hän on. Moi. Hän on. Moi. Joo, hän on. Okay. Hän silmälasit on kiinni. Joo. Silmä kiipua. Joo. Hän on tajuton. Tajuton. Joo.
ta. Hän nukkuu. Ei nukku, ei. Hän on tajuton. Tajuton. Eriko, tajuton. Joo. Joo. Haluatko Anitelle? Ensiapua, hän teki, onko? Joo. Ihminen, mies on tajuton. Ei puhu, ei. Silmät kiinni. Joo. Oma virkeä, mutta. Joo. Tajuton. Joo. Venäjäksi. Russian. Venäjäksi. Vissa znanje. Okei? Okay? Joo. Flora? Tajuton. Lilja? Ymmärrättekö? Tajuton. Tajuton. Joo. Ei? Kyllä. Joo. Kato. Miten mä voin selittää? Jos ihminen ei nuku, hänellä ehkä sydänkohtaus, sydän, rinta, joo, sydän, odota, ehkä sydän stop, you know, sydän, joo, sydän, ei toimi, doesn't work well, ei toimi hyvin, sydän, joo, tämä, okei, tajuton, joo. Ja mitä sun täytyy tehdä? Anita, sana. Joo, sana. Okei. Okay. Mun. Joo, mun. Täytyy. Call, soita. Joo. Okei. Okay. Yksi, kaksi. Kyllä, joo. Kyllä, mun täytyy soittaa 112. Tämä korva ei 112. Joo, joo, mutta tämä, joo, kyllä. Joo, sydän kohtaus, like heart attack. Okei. Joo, sydän kohtaus, tajuton, ei puhu, he doesn't speak, joo. Ei puhu. Silmät kiinni. Joo. Okei, tajuton. Kyllä. Joo. Ja mikä tämä on? Onko käsi, jalka, silmä? Korva. On korva, joo. Mikä on hätänä? Mulla on? Korva kipeä. Korva kipeä, kyllä. Särke. Mitä särke? Korva särke. Kyllä, korva särke. Sattu mihin? Sattu korvaan. Sattu. Hyvä. Lilja, kiitos paljon. Kyllä, korvaan sattu. Anita, it's not easy. Tämä ei ole helppoa. Joo, sattuu. Kipeä on hyvä, Anita. Joo, kipeä. Korva kipeä. Korva kipeä. Joo. Mitä sun täytyy tehdä, Anita? Mun? Mun täytyy? Mennä. To go? Joo. Mennä. Lääkärille, kyllä, lääkärin, joo, Alen, kiitos avusta, thank you for help, kyllä. Anita, sana, mun täytyy mennä lääkärille, kyllä. Okei, okay. Hyvä. Ymmärrättekö kaikkea? Lilja, onko okei? Okay? Flora, ok? Joo. Anita? Ihan okei, okay, kyllä. Joo. Onko tämä uusi sana? Lilja, tämä. A joo. New word? Joo, tajuton. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Joo, joskus ihminen on mies tai nainen tai lapsi. Joo, on tajuton, kyllä. Ei ole hyvä, ei. Okei. Okay. Ja vielä kolme. Kuva. Joo. Mikä on hätänä? Tietokone. Hän on väsynyt.
Kyllä. Anita, ymmärrätkö? Hän on väsynyt. Tired. Tired, you know? Tired. Joo, väsynyt, kyllä. Väsynyt. Joo, miksi, Alen? Miksi? Koska hän monta työ. Paljon. Paljon. Joo. Paljon. Kyllä. Töitä. Työtä. Työtä, töitä, kyllä. Hän tekee, to do, tekee paljon töitä. Työ, work. Joo, töitä, työtä. Joo, työtä, kyllä. Töitä, työtä. Joo. Anita, työ. Työ. Joo, tämä. Okei? Okay? Joo, työ. Työ. Hän tekee paljon töitä. Entä Anita? Teetkö sinä paljon töitä? Sinä. Teetkö sinä? Do you do? Paljon töitä. The work? Joo. Joo. Paljon. Sinä. Teetkö sinä paljon töitä? Do you do a lot of work? Much? Mä teen kyllä. I do. Joo, mä teen paljon töitä. Okei? Okay? Joo, mitä sun täytyy tehdä? Säänkö? Maata? Nukkua, nukkua. Monta juttu, maata sängyssä. Kyllä, joo. Maata sängyssä, okei. Okay. Joo, sängyllä, kyllä. Okei. Okay. Joo. Nukkua, to sleep. Nukkua. Joo, mun. Montautuu nukua. Joo, paljon. Paljon, joo. Joo, tai sohvalla. Sohva. Joo. Sohvalla. Sohvalla. Kyllä, sänkyssä mun täytyy nukkua. Joo, okei. Okay. Pieni hetki. Miksi sänkyssä? Miksi sänkyllä? Joo, sänkyssä. Oh, hetkonen. Anteeksi, joo. Okei, okay. Mä yritän, joo. Tämä on, se on päiväpeito. Joo, en minä tiedä, miten mä voin. Jos peiton alla, miten mä kato? Kännykkä, puhelin. Do you see me? Näettä, joo. Alla. Joo. Ja päällä. Anita. Under. Joo. Alla. Okei. Okay. So blanket, you know? Blanket. Peito. Joo. If you are, sinä olet peiton alla, under this blanket. Then you say sängyssä, like because you are inside that bed under the blanket, okay? Okay. If no, you just on like on this bed, no blanket even maybe. So you say you speak sängyllä. Joo. Okay. Ja anteeksi, internet ja internetistä löytyy. We can find everything from internet. Sorry. Anteeksi, kuva, joo, kuvat, kuvia, pictures, they were not very good, sorry. Joo, okei. Okay. Okay. Flora, Lilja, ymmärrättekö? Sängyssä? Sängyssä? Joo, sängyssä, peiton alla. Joo, peiton, blanket, peiton alla. Joo. Ja sängyllä ei. Joo,
sänkyllä ei peiton alla. Alen, ymmärrätkö tämän? Olga, Lera, joo. Valeria, joo. Joo. Okei. Okay. Okay. Joo. Ja sinä puhut sänkyssä tai sänkyllä. Joo. Okei. Okay. Flora, mikä on hätänä nyt? Tämä kuva. Hän on todella kuuma. On kuuma, kyllä. On mulla kuuma. On kuuma. Kuuma. Jo ei kuumetta. Fever ei kuumetta, ei. Joo. Mulla on kuuma. Joo. Mulla on kuuma. On hikki, ei? Joo, joo. Kyllä, hiki tai jano. Mitä tarkoittaa jano? Hän haluaa juoda joitakin. Juoda, kyllä, kyllä. Hyvä. Joo, mulla on, oh sorry, mulla on jano. Joo, jano, thirsty, Anita. Jano, he wants to drink, you know? Joo, jano, kyllä. Kyllä, kuuma. He or she is hot. Or he's mm-hmm. hot. Kuuma. No fever. Kuumetta ei. Mm-hmm. Joo. Okay. Mitä mun täytyy tehdä? Mun? Mun täytyy. Joo. Vettä. Juoda vettä. Joo. Mun täytyy juoda vettä. Kyllä. Joo. Tai mehua tai teetä. Joo, kahvia ehkä, en tiedä. Vesi on parasta, kyllä. Water is the best in this case. Mm-hmm. Joo, tässä okay. tapauksessa, kyllä. Jano, joo. Anita, lue. Mulla on jano. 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 Thirsty. Thirsty. Joo. Okay. No hungry. Joo. Thirsty. Thirsty. Okei? Okay. Okay. Joo, mm. jano. Mun? Täytyy? Mun täytyy juoda vettä. Kyllä, vettä, water. Joo, juoda vettä, kyllä. Okei, okay. Ja tämä, Lilja, Alen, mikä on hätänä? Hänellä on nälkä. Joo. Joo, tai mulla, joo. Mulla on nälkä. Joo. Mulla on nälkä. Onko sulla joskus, Lilja? Oh. Onko sulla joskus nälkä? Joka päivä. Joka päivä. Joo. Joo. Mulla on nälkä. I'm hungry. Anita? Oh, okay. Onko sulla, sinä, sulla joskus nälkä? Joka päivä. Joka päivä, joo. Joka jano, päivä. Joo, jano ja nälkä, kyllä. Mitä mun täytyy tai sun täytyy tehdä? Nälkä. Mun? Mun täytyy syödä jotakin. Syödä ruokaa. Joo, joo, syödä jotakin, syödä ruoka, kyllä. Joo, täytyy syödä ruoka, kyllä. Esimerkiksi... Mitä? Mitä ruoka? Riisi ja kala. Joo, esimerkiksi riisiä ja kanaa. Anita? Mitä haluaisit syödä? What would you like to eat? Riisiä? Rice? Ei? Riisiä. Riisiä, joo. Kyllä. Chicken? Kana? Joo. Joo. Kyllä. Riisiä ja kanaa. Intialaista tai kiinalaista ruokaa. Japanilaista. Aasialaista. Se on hyvä. Aasialaista ruokaa. Ruoka. Joo. Aasialaista ruokaa. Kyllä. Onko hyvä? Anita. Aasialainen ruoka. Aasialaista ruokaa. Onko hyvä? Is it good? Onko hyvä?
Joo, joo, on, kyllä. Se on tosi hyvä. Mä tykkään. I like, joo. Aasialainen ruoka, kyllä. Hyvä. Ja siinä on kaikki. Katsotaan vielä kerran. Nopeasti. Okei. Okay. Joo. Alen? Joo. Joo. Minä en kirjoita. En. Joo. Puhu vain, että mikä on hätänä. Mulla on... Mulla on... Kuumetta. Kuumetta. Joo, kuumetta. Okay. Ei mitään. Tämä? Mikä on hätänä? Vatsakipeä. Vatsa. Joo, mulla on vatsakipeä. Okei. Okay. Mikä on hätänä? Selkäkipeä. Joo, mulla on selkäkipeä, kyllä. Mikä on nyt hätänä? Pääkipeä. Joo, mulla on pääkipeä. Mikä on nyt? Kipeä. Joo, rinta. Vaan rinta. Joo, mulla on rintakipeä, sydänkipeä, kyllä. Okei. Okay. Mikä on hätänä? Käsikipeä. Joo, mulla on käsikipeä. Mulla on käsikipeä ja jalkakipeä. Ja jalka, joo, käsi ja jalka, kaikki. Mulla on jalkakipeä, hyvä. Ahaa. Mikä on hätänä? Tajuton, Anita, kyllä. Tajuton. Joo. Mies, hän on tajuton. Tajuton, kyllä. Mikä on hätänä? Korva, kipeä. Kyllä, mulla on korva kipeä. Joo. Ja tässä vielä. Mikä on hätänä? Hän on väsynyt. Joo, tai mä oon väsynyt. Mä oon väsynyt. Okei. Okay. Mikä on hätänä? Minulla on jano. Joo, mulla on jano, kyllä. Mulla on, onko kuumetta? Kuuma. Kuuma, kiitos Olka, kyllä, kuuma. Joo. Mikä on hätänä? Nälkä. Nälkä, kyllä. Joo, mulla on nälkä, joo. Ja mun täytyy syödä hyvä aasialaista ruokaa, joo, tai suomalaista ruokaa, kyllä, joo, tai jotakin, something, joo, okei. Okay. Kiitos paljon. Anita, kiitos. Flora, Lilja, Olka, kiitos. Alen. Kiitos. Joo, Lera, Valeria, kiitos. Nähdään sitten ensi viikolla. Noel, kiitos, kyllä, Riku. Joo. Nähdään. Hei. Heippa. Heippa, hei. Heippa, hei.